Ja näin on kaikki valmista, eli sieltä sitten lähdetään hapaiden liikkeelle ja joo jala. Ja pientä hyppimistä, se ihan täyttä veto, mutta kuitenkin hieno veto heti tähän avaukseen. Ja mitta 65-69. Lasse otti vastuun ja on myös tällä kaudella sitten vetänyt tällä PM Victorilla. Ja näin hieno siis se PM Victor ja Sami Finnilä vetää täyden vedon eli full pullin. Hienosti pidettyä tuon koneen aisoissa. Mikä on se tärkein juttu, milloin tulee paras veto? En mä tiedä, mulla on aina sanottu, että kaasu pohjaa sinne päin. Asiaa! Aplodit sille! Ja nyt täytyy kuunnella sen verran, toinen kulutti oli täällä vähän nyt pimeenossa, eli kyllähän Sami oli siinä ohjaamissa ja Lasse on nyt sitten tässä Eleonorilla, joka seuraavaksi tulee. Lasse on siis alkuvuodesta vetänyt tuolla PM Victorilla ja Sami on ollut tuolla mekanikkona, mutta nyt sitten Lasse on vaihtanut tuonne Eleonoran ohjaamiin ja vetää tänään sitten itsellensä uudella koneella, eli Eleonorilla. Katsotaan, miten sitten Lasse onnistuu. Oli siis edellisessä kilpailussa vielä tuolla PM Victorin ohjaimissa, mutta nyt siis kone on vaihtunut. Ja kyllä Lasse konemiehenä varmasti hallitsee nämä kaikki laitteet, ei siinä varmasti sen suhteen mitään kysymystä ole, mutta kuitenkin uusi kone nyt sitten alla. Ja hieno, siis ne mennään, tulee toinen full pull tähän luokkaan. Ja näin sitten Eleonora Lasse Finnilä tulee päättämään tämän ensimmäisen kerroksen. Kaksi full pullia Habanerilla sitten 65-69 ja nyt sitten Lasse Finnilä Eleonorilla vetovuoroon. Ja veto on hylätty. Se menee tuon sivurajan yli. Näyttää veto muuten, mutta menee tuon sivuviivan yli ja näin veto on hylätty. Habaner toisen kierroksen vetoon ensimmäisessä jäätiin se vajaa 5 metriä tuosta täydellisestä vedosta, eli 70 metristä. Ja nyt mennään tuon 70 metrin yli. Myös sitten Habaner vetää pulpullin. Vielä yksi kilpailu, yhdellä kilpailu on mahdollisuus se tehdä tällä toisella kierroksella, kun hetken kuluttua saadaan sitten Eleonoralla Lasse Finnillä. Pian Victorilla Sami Finnillä kävi vetämässä täyden vedon samoin Jäbäderillä Jajojalla. Ja nyt sitten Habaderillä Jajojalla ja vielä Eleonoralla ja Lasse Finnillä on siihen mahdollisuus, kun mennään. Sieltä Eleonoralla Lasse Finnillä tulee päättämään tämän toisen kierroksen, mikä lähtee tänään voitostaisteella. Pitäisi pystyä vetämään tuon täysin. Ja jälleen näyttää veto ja mennään tuonne 70 metriä täysveto kulkuun ja pysyy myös tuosta radalla, eli kaikki kilpailijat ovat vetäneet tuon täyden vedon, eli mennään hetken kuluttua sitten pullofiin mittailemaan, että kuka tässä voiton vie ja pullovissaan sitten täyden vedon mitta tässä on 100 metriä, eli otetaan sitten vielä se 30 metriä lisää tähän. Mitä tapahtuu? Aivan on riskinä kasvaa.
18. Tuli saman tien aika tarkka analyysi. Huomasitteko muuten, hyvät ystävät, vetoa seuratessa, että kytkiakselin päästä on mennyt se poikki, se pääty siitä. Tämä tietää aika tasan tarkkaa. Jos tulee ruiskutuspuolelle ongelmia tai moottoripuolelle, ne pystyy paikallistamaan korvakuulolla tyypillisesti, missä sylinterissä se vika on. Ja näin sitten Jämäderä ja Ojala omaa pullonvetovuorossa tällä hetkellä johtaa tulla siis 54-18. Vielä tarkistusmitta tälle vedolle, niin saadaan sitten virallinen mitta. Ja onko sulla näistä kahdesta koneesta toinen niin kuin isompi suosikki kuin toinen? Okei, okay, mutta onko niissä teknisesti eroja? Et kerro mitä. Hyvä! Nyt on oikeita asennetta. Kysyin Jaajolta tossa, että on koneista suosikkia, no periaatteessa on, mutta ehkä ei kuitenkaan, ja mitä teknisiä eroja on, niin kunnon kilpailija ei tietenkään paljasta teknisiä salaisuuksia. Aplodit Jaajolle! Ja vedon mitta 72-37, ja sillä mennään johtoon. 72-37 on tällä hetkellä siis johtotulos. 18. Vedon mitta 70-15, ja sillä mennään tässä vaiheessa kakkoseksi. Ja näin on kaikki valmista, eli päätökseen saadaan sitten tällä vedolla tämä kompakt dieselluokka. Eleonor Lassefinnillä omaan pullopetovuoroonsa. Ja näin radan ylitys, eli tähän tulee sitten hylkäys tähän vetoon, eli näin tämä vetoksevat seuraavat voittajana. On Jäbäderä Jajoilla 72-37, kakkosen Hapaderä Jajoilla 70-15 ja kolmantena PM Victorilla Sami Vinnillä 54-18.